Satana. Mene säkin kotiin. Jumalauta! Satana.
Satana. Terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei jumalauta, nyt on sellainen juttu, että joku pistää mun silmään pahasti. Ei niinku pysty kattoon oikein. Ai saatana, joo mä taidan tietää mikä tää on. Dorka. Tää on tää sun autos. Tää on tietty vähän kiusallista mulle, kotiin. Mutta tota... Sä voit ottaa ton mun perkun lainaa siksi aikaa, en mä vaihu pistän helve. Sen autos kuntoon. Tuot se sitten takaisin ja näin me vaihdetaan päitä. Hei, onks tää nyt se peräjärve? Tää on kyllä yks kyrvän syy. Onks tää, saaks tää mitään tehdä? Tää tulee tää promosan kanssa tänne riehumaan. Ei vittu, mä en vittu jo. No, ei jaksa kattoo sun naamaas. Haista vittu! Mene säkin kotiin. Vittujen vittu! Morosa Fleetari täältä kore! Painu helvettiin! Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Vittujen vittu! Vitu multa.